mallin uusimpaan uutuuteen, eli UT420, joka on Prestige-malliston uusin aloitusmalli. Eli puhutaan nyt sitten pienimmästä Prestigestä. Tämä pieni Prestige kuitenkin noudattaa niitä Prestigelle tunnusomaisia piirteitä sekä layouttinsa että ominaisuuksiensa ja muotokielen ja varustelun ja materiaalien osalta. Eli puhutaan tämmöisestä niin sanotusti pocket cruiserista. Meillä on iso avotila, erittäin mukavat istuinryhmät. Käytetään tällaista kangasomaista pehmeätä, ei niin hiostavaa kuin mitä perinteiset nämä ulkopatjojen vinylit. Yksi Prestigen malliston tunnusomaisempia piirteitä on se, että salon on 360 asteen näkyvyydellä ja keittiö on tuotu tähän avotilan ja salongin väliin. Tässä 420 on vielä hyödynnetty koko tämä keittiö ja veneen leveys siihen, että keittiö muodostuu niin veneen molemmin puolin, jolloin on saatu sitten lisää kaappia ja muuta varustelutilaa. Sen jälkeen meillä on salonki, jossa on iso istumaryhmä, siinä mahtuu periaatteessa 6-8 henkeä. Ja koska meillä on tästä vastakkainen pieni sohvaryhmä, niin muodostuu oikein mukava sitten illan istujaispaikka. Matkan aikana myöskin yksi asia, joka on tunnusomaista Prestigellä, on se, että myöskin matkustajilla on ajon aikana 360 asteen näkyväisyys. Eli voidaan merellä ollessa todellakin ihailla maisemia. Kuljettajan paikalta löytyy kaikki tietysti nykyaikaisen veneen navigointiin liittyvät varusteet. Tämä uusi 420 on muihin Prestigeihin nähden poikkeuksellisesti varustettu akselivetoisilla moottorilla. Eli tässä on käytetty Cummingsin uusinta 6,7 litrasta joko 380 hevosvoimasta versiota tai sitten päivitettynä 425 hevosvoimasta versiota. Tässä on myöskin yhdistetty akselivetoisuus joystick-ohjaukseen siten, että keulapotkuri ja sitten potkureiden sivuttaisvoimaa hyödyntämällä tietokone laskee veneen liikeradat. Tuossa äsken kun käytiin kyseistä venettä koeajamassa, niin tuntuu siltä, että se on todellakin tehokas ja helppo käyttää. Sitten meillä on täällä varsinaiset akutilat veneen etupuolella. Venettä on saatavana 2 WC:llä tai sitten 1 WC:llä. Tämä on niin sanottu owners-versio, jossa toinen WC on sitten hyödynnetty tavarasäilytystilaksi. Täällä on isot vaatekaapit ja sitten on mahdollisuus myöskin lisävarusteena varustaa veneen pyykinpesukoneella. Keulahytissä on otettu muista Janon pienemmistä veneistä mallia siten, että oleskelutilaa päiväsaikaa saatu enemmän sillä, että tämä peti on niin kuin työnnetty kasaan. Eli yöksi, jos halutaan lisää pituutta petiin, niin se vedetään ulospäin, jolloin saadaan sitten 2 metriä kertaa 1,40 m kokoinen täysleveä tuplavuori. Täälläkin hytissä on paljon kaappitilaa. Jokainen nurkka ja kolo on hyödynnetty tavarasäilyttämistä varten. Veneen varsinainen omistajan hytti, jonka ympärillä tämä veneen suunnittelu pitkälti perustuu, on se, että haluttu myöskin tässä pienemmässä Prestige-kokoluokassa ja mallissa tuoda niitä ison Prestige-jahtsin ominaisuuksia. Eli tähän on saatu aikaiseksi tällainen todella tilava koko leveyden oleva omistajan kajutta. Täällä on valtavan hyvät säilytystilat. Joka paikka on täynnä lokerikkoja, laatikkoja. Niin kuin sanottu, kaikki kolot on hyödynnetty. Tuolla puolella myöskin isot kaapistot. Ja sitten meillä on vielä täällä on sitten vaatekaappitila.
yhden hytin versiossa WC muodostaa. Siellä on pytty- ja WC-osasto erikseen ja sitten meillä on erillinen suihkukaappi tai suihkutila. Ja tässä yhden hytin versiossa niin siitä suihkutilasta on myöskin pääsy tuonne vierashyttiin. Kahden hytin versiossa tietysti se ovi jää pois, jolloin silloin tämä jää todellakin omistajan yksityiskäyttöön. Venettä tullaan valmistamaan kahtena eri versiona, eli S-mallisena. Sisustus ja runko pysyy samana, mutta S-mallista puuttuu yläohjelmo ja sen yläohjelmon tilalla meillä olisi sitten tässä iso sähköisesti avattava kattopuu. Moottoritilaan on 2 pääsyä, eli huoltotilat ovat todella helposti käsiksi päästävissä joko tuolta avotilasta tai sitten tästä alas laskeutumalla. I can close it. Yeah, thank you. Ja 20 yläohjelmaan on saatu myöskin isompia Prestige-mallin ominaisuuksia ja varusteita, eli meillä löytyy täältä sitten wetbaria ja löytyy grilliä ja voidaan sitten vielä varustaa joko jääpalokoneella tai sitten jääkaapilla, niin kuin tässä kyseisessä veneessä on. Meillä on mukavat isot istumatilat, hyvät laitteistukset ja sitten meillä on myöskin auringonottotilaa täällä Flatitsilla niin, että nämä selkänojat saa nostettua istumaan